onpa kurjaa. Mites kauan tää toipuminen sitten ehkä kestää? Aha. Ei voi mitään. Tsemppii sinne sairasvuoteeseen vaan. Terve. Mitä asiaa? Mä tulin katsomaan, että onko toi Lehikoinen täällä. No ei oo, kun makaa kipeänä kotona. Täytyy vaan toivoa, ettei ole sitä noroa. No meidän historian tunti on sit varmaan peruttu. Vaikea tää nyt on ketään sijastakaan oikein keksiä. Mut ei ehkä mahdotonta. Voihan minäkin sen vetää. Mikä teillä on aiheena? Olisiko meillä ollut Euroopan lähihistoria nyt? Hyvä, hyvä. Mulla on monta hyvää tarinaa 3. valtakunnan noususta. Minä tulen. No, mä menen sit ilmoittaa muille. Joo, mä tulen ihan kohta perässä. Kyllä, hyvä. Onkin korkea aika nousta tässä oppilaiden eteen. No niin, tervehdys kaikille. Lehikoinen on tänään sairaana ja sen takia minä pidän tänään sitten tämä historian tunni. Mutta ei mitään. Tehdään se ilon kautta, kyllä tää tästä järjestyy. Eli historia. Äärimmäisen tärkeä ja hieno oppiaine, eikö? Koska totuus on, että jos et tunne historiaa, et tunne itseäsi. Ja nimenomaan, siis yleissivistävää on tuntea Suomen ja Euroopan lähihistoria varsinkin. Ja sen takia me tänään lähdetään suoraan liikkeelle. Mennään 1930-luvun taitteeseen ja Saksan muuttuminen siitä laman jälkeen. Hei, tää kurssihan käsittelee maailmanhistoriaa ja ensimmäisiä korkeakulttuureja. Aha, no joo, no voidaan nekin asiat käydä nopeasti. Käydään ne läpi, joo hyvä. Selvä. No, tehdään niin, että siirrytään leikkisesti Reininlaaksosta Egyptin laaksoon. Egypti, tuo joka on kaikkein vanhin korkeakulttuuri... Niin. Niin, no mä en halus mitenkään saivarella, mutta mitäs toi Mesopotamia? Mitä sitä? No niin, että eikö nimenomaan just Urukista löydetyt kuvakirjoitukset on niitä maailman vanhimpia. Että kyllä Mesopotamian kulttuuri on paljon vanhempi kuin Egyptin. Toki Urukin kuvakäsikirjoitukset olisin... Mutta toisaalta Egyptissä on alettu viljellä maata jo 6000–5500 vuotta ennen ajanlaskun alkuun. Eli sun mielestä me voidaan rinnastaa esidynastisena ajan Egyptin kulttuuriset saavutukset siihen, mitä sumerit teki Mesopotamiassa. No mä vaan sanon, että jos puhutaan sivilisaatiosta, niin Egypti on tosi suuressa asemassa. Niin, no ei nyt sitä kukaan kiistä. Mutta jos me halutaan puhua faktoilla, niin kuin tieteessä yleensä halutaan... Joo, haluttais puhua faktoilla, kun sais vaan työrauhan. Voisiko tehdä nyt niin, että kaikki ottaa sen oman kirjansa eteen? Ensimmäinen kappale, ensimmäinen luku, ensimmäinen sivu. Nyt sitä rauhallista lukuaikaa kaikille. Saatko se jo luettua? No, mä oon lukenut tämän jo viime kesänä. Kerropa mulle, kuule, minä vuonna Keopsin pyramidi rakennettiin? Noin 2560 ennen ajanlaskun alkuun. Selvä, joo. Niin, ja eikö se ollut aika pitkään, tai tarkalleen ottaen 3800 vuotta maailman korkein rakennus? En olisi muistanutkaan sellaista Mut Iiro, täällä viitataan. Jatka lukemista. Mä luin jo. Eikä tässä ollut mitään uutta. Ai, että sinäkin nyt osaat sitten koko Afrikan historiaa niin kuin vettä vaan. Niin. Niin tarkoitat varmaan Lähi-idän. Tai Välimeren seudun, jos tarkkoja ollaan. Te kaksi. Käytävää nyt saman tien. Ottakaa kamat mukaan. Mainitsinko jotain työrauhasta? Mehän ollaan
ollaan vaan osallistuttu opiskeluun. Te olette häirinneet opiskelua. Se, että me osataan jotain häiriköintiä vai? Mä oon sitä mieltä, että kun te 2 kerran olette tollaset, te haluatte jakaa teidän tietotaitoanne, niin menkää saman tien lopputunniksi tonne kirjastoon. Teette parityönä esseen ja otetaan siihen aiheeksi vaikka joku suomalainen merkkihenkilö. Miten se liittyy tuohon Se kurssiin? ei liity mitenkään tähän kurssiin, se liittyy opettajan auktoriteetin kunnioittamiseen. Palautatte tämän tehtävän tänään ja pitäkää huoli, että siinä on vähintään 2 liuskaa. Onko selvää? Sori tosta. Eihän se nyt sun vika ollut. Täytyy kai mennä sinne kirjastoon. Mitä sulla on? Kekkonen ja Bobrikov. Miksi just ne? Koska Kekkonen muistuttaa ulkonäöltä sun isää ja Bobrikov johtamistyyliltään. Just. No, Risto Rytiä iskä ainakin arvostaa. Joo. Siis, tää on kyllä ihan älytön keikka. Ihan samaa mieltä. Mut sovitaanko, että mä teen tän? Ja mitä siis yksin vai? Kyllä mä tän Ristosta keksin. Mutta ootko varma, että sä et tarvitse mun apua? No, sulla on varmaan jotain parempaakin tekemistä. Niin, no... Niin, no ehkä. Tai siis kiitti, että teet siis. Joo, ei mitään. No, mitäs tykkäät? 8 sivun Risto Rytistä. Mulla nyt valitettavasti ei oikein aikaa tähän, mulla on vähän kiire. Ja hei, siitä historian tunnista vielä. Oppitunnilla mä kohtelen sua niin kuin ketä tahansa oppilasta. Rehtoripoikana sä et ole missään erityisasemassa, onko selvä? Joo, tiedän. Ja Iiro, katokin, että sellainen tuntihäiriköiminen ei enää toistu. Kolme pistettä! Ai, tuntuu ihan nollalta. Mä oon ihan onneton heittää. Mikä tää muuten on? Ei mikään. Jotain Risto Rydistä. Sellainen essee vaan. Ei todellakaan mitään tärkeetä. Huono päivä. Idiootti faija. Just. Hei, tehdäänkö jotain? Ei niinku mitä. Hei. Otetaan kisa. 5 poikki. Okei. Let's go. Mä haluan Michael Jordanin paikalle. Ai. Ja sä saat auttaa mua siinä. Hei, mä eka opetan sua tanssia sitten donkkaamaan. Etkö sä mitään osaa? Sori, mä oon kato vaan niin avuton. Tiedätkö, sä oot oikeesti aika masentavaa seuraa. Sori, minkä mä sille voit, mä oon niin täydellinen. Okei, sun vuoro. Joo. Sit vaan rennoksi. Ja löysin rantein. Ja... Näit sä! Woo! Kato, kuka haastaja? Kuka haastaja? Hei. Ilon kautta. Ei, noin voi sanoa.